No niin. Eli laitettapa sitten tuon lisävalon optipeammin paikalle. Eli minähän olen sen kiinnittänyt tuohon telineen sen valaamis. Valaamis jo. Ja tämä tullut tosiaan tähän kiinni. Ruuvattapaan teline tuohon ja tuohon kiinni ja se rekisterikilpi tullut tähän päälle. Sillä lailla sinne pitää niinku hommassa eteenpäin. No niin. Nyt on paikalla. Rekisterikilpi on siellä ja valo on siinä ja ei muuta kuin seuraavaksi sitten viritellään sähköt ja tätähän on helppo sitten tuommoisella avaimella tästä sitten näistä kahdesta pystyy sitten tätä lamppua niinku sieltä mennä. Nyt se on oletetusti niin suorassa kuin se nyt on, mutta sitten kun ruppee testaamaan valoita, mihinkä se keila mennä, niin tuosta pystyy sitä niinku sieltämään sitä korkeutta. Se tullaan sitten mahdollisimman suoraan. Tämä ilmeisesti se pitäisi olla, että se pitää nyt olla mahdollisimman suorassa ja näe, että ei sitä välttämättä tarvitse sitten sieltää, mutta siinähän se vasta pimmelä näkyy sitten, kun testoo, että minkälaisessa kulmassa se on se keila. Ja ei siinä sen kummasempaa. Jokkainen osoi kyllä niin tuo valon laitto paikalle siihen. Sittenhän se on seuraavaksi tuo sähkö ja veto. Ja siinähän on se releijohtosarja, että siinäkään nyt ei mitään ihmetä ole, että aika helppo. Pemaarissa toki sitten, niin tiellähän ei ole akku pelli alla, vaan se on peräkontissa, niin ei tarvii ruveta kontista asti pitämään virtoja, että siitä löytyy sitten, jos ei ole akku, jos ei ole konepelli alla, niin sitä löytyy sitten paikka tuolta pellialta, mistä saa sitten virran. Ja näin. Mutta sen näköinen kampe se on. No niin, eli se relejohtosarja. Eli plussahan tullut Lopemaarissa, niin tässä on nyt tämmönen suojakupu, mutta vielä, niin plussan paikka löytyy tuosta, kun teillähän ei ole akkua. Siinäpä ei ole muuta kuin että punainen laitetaan tuohon ruuvi alle lyyvää. Eli plussa. Se lyyvää sinne. Ja sitten vedetään runko vaikka tuohon johon, niin laitetaan tuo maajohto. Ja sitten se sininen laitetaan tuosta, niin se menee sinne valoille. Ja silläpä sitä piästää jo eteenpäin tässä asennuksessa. No niin. Nythän se pelittää. Sittenpä ei auta, kun vielä otetaan sitten tehdä erikseen se pimmeä testi. Testi sillä, että mutta aika yksinkertainen se on laitto. Virta, maa, sitten lähtee herätevirta sinne auto-ommiin pitki johtoihin liitettä, niin silläpä se. Sitten tietenkin erilailla, jos tullut lisää kytkimellä, että minä en laittanut lisää kytkimellä, vaan ne lähtee yhtä aikaa autojen omien pitkin kanssa päälle. Mutta noin se on. Ei tarvi sen kummasempi sähköinsinööri olla, että onnistuu. Mutta minä tiedän tosiaan sen vielä sen pimmeen ajotesti tehdä erikseen ja näin, mutta ei muuta kuin Lumiselle terveisiä ja näin homma eteen. Ja parkit sitten pistin vielä, niin minä valitsin nuo oranssit parkit, eli silloin liitettiin keltainen johto ja se johto liitettiin sinne parkkivalojen ommiin johtoon. Silloin saapi nämä keltaiset parkit käyttää.